No Vietari, joka on Vietari. Joo, se on... Laitela. Ismo Laitela. Shit! Anteeksi! Terve ja heipä hei! Haluut sä turpaas? No. Et ainakaan nähnyt yhtään mustaa miestä. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Mulla seisoo taas. No. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Anteeksi! Kyllä sä oot melkoinen sonni! Näytät niin saa oikein kapeeks. Seppo saa täällä super perunamuusia. Käpaso! Anteeks! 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 Eikö syt pitänyt mennä maton tapaaja? Anteeks! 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 Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Anteeks! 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 Mä olen Niksi, Ismo. Anteeks! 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 Sinä turpa kiinni nyt! Anteeks! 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 Mitä? Anteeks! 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 Johtiks teidän lenkkipolku makuun huoneeseen? Ei lata, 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 noin! Voi helvetti! Noin! Noin! Sonne! Noin!